Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi? Tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 24528 tai lähettämällä yhteistietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, vainistankoja 4 92500 Alivieska. Rimsoen Konekonsson kaikki niin tarpeisiin. Olisouto koulu. Meillä rykimäntiä 8 box. 492 kruunjun tavara. Olisouto koulu. Oida laidasta jotakaa. Sinä kannat paita huoltiksella. Felen jotain. Jumala uudet kodeissa vielä. Viljelyntä. Amisouto koulu. Oida laidasta jotakaa. Monen mulla ulpoa. Olsi oidusta. Kovan Phoenixen rallirafti 349, Lisa Vittori 209, Sales-mittari 549, omisolta kohdalla, ajoo edestä ja takaa. Menet muun protevelles vuoden koot, ei ole muumin piiskolla vuoden koot, sun totsin kodaltasniksit, älä ole sutevaa paikallesi, on tivalla nyt, omisolta kohdalla, ajoo edestä ja takaa. Tepsen kun diskontti, mä oon ilmoittava ei sinulle. Minulla on nyt Alessandro Superisadia, todeuksessa vain 65. Avisolta voi, oidon edestä ja takaa. Herrotko mievalle pointti pusontaan teätä, pertä teoimme suoraan nousevan naurimman maasta. Tupla kaasari, iltipakosari ja teovaimennet, avisolta voi, oidon edestä ja takaa. Sitten pimottuna vimpainen. Fennenata, peroilla oltaisi uudelleen. Sempra, Leopardi, Night Bluesi kuvioilla. Amisolta poivi, on jo edestä ja takaa. Ja nyt koulta sinä. Tällä viikolla saunissani lypsyä tai lampaasi törintää. Novittaja yritti aiemmas auttaa näiden palveluksestaan 40 vuoden kokemuksella. Ilska kädettä jääpätyö yritti aiemmas vaiteudet kyllä. Sinä kuuntelet Toivon radiota. Ja saitamme suosikin kappaleitasi ympäri vuorokauden ja päiväs koko viikon ja vuosikaudet. Onko kutin ollut arvaamatussa? Vainivaako häpytäi? Ei hätää. Osta uutta Puvisin häpytäiden puisto tärpättiä. Pilaa hipi numero 07525 Puvisille häpytäiden poistaja. Povesel, palesel, happy backpack. TV:stä tuttu kauniittelukke tietänyt net kaupoissa. Makuida sukuavopea cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Riippikin tykkää. Mikä päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Juokaastu Ojutkangas on avannut uuden tienikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, kun apu löytyy Oulun uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin katkuset alta aikayksikön. Tue Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokassulla. Ojutkangas. Tack kotitalouden ruolta ja päivittää tavara karppain teille tarjolla Taimon kauppa. Planeetiston tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että koristi. Suomi-Mongolia seura juhlistaa mongolipäivää. Yhdistäkäämme kansamme suuriksi jälleen. Kiitos. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Vivaan tuiskumossa 15. heinäkuuta. EITP, DJ Bobo ja Kappa Jack. Lämmittäjänä Alijista Nuvapoika Auski.
paraa nopeasti. Oma liikkuvuusvoimasta on 752 kornea ja 523. Tuisvuossa nähdään. Alivieskan vapaamuodouden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kuuntaisia suihteiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään.